Nyt alkaa X-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. No niin, tervetuloa X-Criminals Day-ohjelmaan Radio Dayn aalloille. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja mä oon Ali Niemelä. Ja meillä on täällä vieraana legendaarinen rockiskukko Henry Olavi Aaltonen. Olen kuullut on kaupunki tuolla, yllä maan päällä pilvien usvain. Tota laulettiin aina koulussa joskus. Joo. Oli laulutunnit, silloin mä sanoin, että muistin noin sanatkin ulkoa, mutta en mä enää. Niin. Mutta toihan riittää. Joo, joo. Eikö tää ollut tässä? Arvo. Remu, arvas mitä? No. Toi semmoinen kaveri kuin Jukka Tolonen lähetys, oli paljon terveisiä. Kuka? Tolosen Jukka. No, mutta sekin oli sen pelastus niin kuin joo, periaatteessa. Joo, ja tota... Ajattelin, kun se sanoo, se sanoo mulle, että se että tota... Luojan kiitos, me joudun vankilaan, niin mä oon sanonut, että mä ihaiden sua. Kiittää Jumalaa, että joudun vankilaan. Niin, ja sitten niin käskis pyys sanomaan, että sano useammin, kuka on pomo. Jeesus on kuka on pomo. Ai niin, se sanoo? Sinä olit sanonut jossain ympäri ohjelmassa, että Jeesus on pomo. No, täytyy joku pomo olla ja se, että ja sitten pomoa pitää kunnioittaa, mikä on aika surullista tänä päivänä. Sitä koko sanaa ei ole enää olemassa kuin tavallinen juupajoki, kun menet tuossa kadulla vastaan ja alat tekee kallopyksyä, niin kukaan ei tiedä edes 10 käskyä. Niin. Ja sen takia nämä on hukassa koko niin. Länsimainen eli perustus on pielessä. Joo, se, että mä voin sanoa sille ihan seison sanoeni takana, niin kun länsimainen kulttuuri on saatanan vallassa. Aivan. Se on niin. Raha ja sen himo pyörittää maailmaa. Eikö niin? Joo, joo ja sitten mitä nämä tekee, nämä, ja kirkko on kaikkien saatanan määrätyllä tavalla semmoinen paho. Mä oon aina sanonut niin, että se saatanan paholainen asuu kirkossa sen takia, kun sen nime ei lausuta, eikä ihmisiä ei varoiteta siinä. Mä olin katolilaisessa kirkossa Espanjassa yhden kaverin kanssa ja mumistiin, kato kaikki niitä juttuja, että mitä niin kuin messissä oltiin, kun mun kanssa kun peräpukamaan ja sitten semmoinen vähän happaman näköisiä ämmiä. Sitten selittiin ja pappi veti viiniä siellä verhon takana. Mä kurkistelin, että mitä se häärää tuolla ja tuommoista. Ja sitten mä sanoin kaverille, kuiskasin, että kaikki nämä ikonit, vittu maailman hienoimpia, nämä on varastettu ja kaikki. Mä tunnen luissani, että kylmiä väreitä, että kyllä siis paholaisilla on hyvät miestat, saatana, kun sä asuu täällä. Niin, niin. No, ei mitään. Sitten seuraavan päivän mä lähdin aamun liikkeelle, kävelin ihan pokerina, vittu, suoraan katolle, vittu, ja nenä asfalttiin, ja lamput lensi 10 metriä eteenpäin, siinä moni, kun moilainen saatana, sitten tuli tietysti, kun Espanjassa on kulttuuri, että pitää kunnioittaa, 10 kaveria tuli tai kimmoja, niin nosti mut pystyyn, ja mä nauran hysteerisesti koko ajan, ja kiroilen sitä, sitä mukavaa paikkaa koko ajan, mitä mä en viitsi sanoa ääneen. Kaikki tietää, mikä se kiva paikka on. Ne. Ja sitten naura ja verta tulee, tai koko klyyväri. Kummatkin lamput ihan sen sateenkaaret tässä näin. Sitten mä ajattelin, että nyt taas mä sen sanon, sen pahan sanan. Ötökkä, ei tykkää, että sen nimiä sanotaan ääneen. Ne, kyllä. Niin se vetää korville, niin kuin, että morkoudet soi. Sitten mä ihmettelin monta kertaa, kun tulee oikein paha mestä, niin mua rupeaa naurattaa. Niin. No mä ajattelin, että mä oon ihan sekapää, kun pitäisi valittaa ja itkeä ja viikkokaudet, että säälikää mua raukkaa. Niin. Sitten tää hirveä avulääri vie suoraan, että mä alan kyntää sitä asfalttiin. Niin mä ajattelin sitten, että itekseni puhu tuli ötökälle, että en mä sua nyt niin hirveän huonona pidä, mutta kun sä teet niin paljon pahoja sitä, että sun sitä valtaa muutenkin, niin älä viitti mua rankasta tuommoisesta pienestä, kun mä niinku periaatteessa ihan kaverin kanssa vaan vitsailin, että et sä oot varmaan tosikkoa, että onko sulla vain yksi persona, että oot, niin, ja oot kumminkin ilkeä, ja miten sä käytät nuoria ihmisiä hyväksi ja sekoittelet niiden päät ja uskon
miehien siunauksen, että ne kirjoittaa vaikka 12-vuotiaalle lapselle niin kuin jonkun aviotodistuksen ja, sitten, ja niin edelleen, että niin kuin Irakissa ja tuolla. Että, niin mä sanon, kaikki nämä on paholaiset töitä. Ja sitten jos me puhutaan semmoisista jutuista nimitä mainitsematta, että joku ihminen saa joku räbädin, kun se tappaa jonkun, niin se on ihan okei, vahingossahan voi tapahtua mitä vaan, mutta kun ne vetää sen potilaan kilon palasiksi, niin sekin on, niin sitä on oikeudessa, niin. Ei oteta huomioon sitä asiaa, niin. Mistä tämä johtuu, kun se ihminen ei juttu. Ole oma niin, itsensä, että siellä on paholainen sisällä, että se on paholaiset syytä, niin voisiko ihan karmeliaammin katsoa, ja varsinkin jos juo pirunkusta, eli viinaa, niin silloin sit voi alkaa demonit tapahtua. Tulee. Joo. Sit voi alkaa tapahtua ihan mitä vaan. Vanhoista kavereista yhtäkkiä, niillä on jo veitsit kädessä ja ne alkaa leikkiä merirosuun ja tappelee keskenään siellä. Ja se, että se saa vain ihmeitä aikaa. Että, niin oikeus tuomioistuin, niin se pitäisi vähän lähemmin katsoa noita asioita, että eikä ottaen huomioon, että mistä johtuu, että jos haluaa joltain vetää nirri poikki, että se pitää vielä lyödä kilon palasiksi, niin se ei ole enää ihmisen töitä. Ei. Reiska, palataan vähän historiaa. Joo. Muistatko, missä on Stadin kovin disko ja missä tavattiin aikana aikan kerran? No, mä oon ihvannut tuohon muistiin, tulee aina välillä semmoisi ihmeen aukko, tuo pääkoppa, kun on sellainen, että siellä kun alkaa olla ruuhkaa, niin se työntää sitä jotain juttua. Mä en muista, mutta mä muistan vaan sen, että semmoinen muistikuva, mä olin Sörkässä ja tulin tapaamisesta ja sitten joku huutaa yhtäkkiä, kato mutsi, tossa on, toi sä etsit mutsin, että Remu on tossa. Joo, sä kävit tapaamassa jotain vankia siellä ja joo. Mutsi oli mua tapaamassa. Mä oltiin just tutustuttu silloin, pääsit siviiliin. Joo. 88 tammikuun 10. päivä sä täytit 40. Joo. Sä sait jollain Finnskandia, mikä se oli se levyyhtiö, sä sait semmoisen hirveän kettoplasterin, eli ison manga. Ahaa. Me kuunneltiin sillä sitten Hurrikaani, siis on selle, se oli nuori poika ja sitten mä luin sitä Peter von Pahin kirjaa Poika varaselta kujalta. Ja aina kun sellin ovi aukes, mä tulin sun selliin kysymään, että mitä toi tarkoittaa, kun mä oon Lapinjärveltä hei. Joo, ja Lauri joo, vielä. Joo. Ja sen mä muistan kans, kun mä oon vähän laiska ja tuollaista. Niin. Laite tuli vaan potkiin, että nyt rokki jäi ja ulos kävelemään. Että älä makas, ja sun pitää liikkuu. Ja mä oon yhtä laiska vieläkin, mutta nyt ei ole ketään monottamassa. Hei, tätä kuunnellaan vankiloissa, niin minkälaisia ne ekat keikat oli sinne Katajanokalle? Etkö siellä alkanut sun lusimiset? No se oli aika villiä, kun jätkät puhui tulomakkaroista ja kaikista, ja mä olin ihan uvattinen. Ja sit kun mä petäsin sängynkin, niin Pamppu tuli sanoa, että poika, et sä ennen ollut linnassa, että eihän tää mikään mummola ole, että sä osaat tehdä bunkkaa edes. Mä sanoin, että näytät sinä. No enhän mä nyt näytä sulle sitä. Niin se pani mua niin kuin 8-0 ja mä ajattelin, että nyt on vitsi, mä just täytin kauan 15-16, että pääsin sinne. Mutta sunkin yksi, mikä se oli se biisi? Viittä vaille kaksi. Niin on tehty siinä. Joo. Ja muistatko, mihin mun kultakello pysähtyi, kun mä olen kuolonkolari menin? Mä äsken just kerroin jätkille, että kun Hesperia, se oli semmoinen palaveri, sun mutsi oli siellä ja papit oli siellä, ja psykologit ja psykiatrit ja kaikki tätä. Ja mä menen soittaa sitten ovikelloa, se tulee avaa oven ja Late seisoo vieressä ja nauraa se. Se lääkäri oli suu auki siinä, että ei me nyt heti otettu tosissaan. Niin Late sanoi, että arvaa kuka tulee seuraavaksi, tulee Tom Jones. Ja sitten mentiin sinne huoneeseen ja sitten sä sanoit heti, että älä väritellä, mun äiti on kyllä savolainen. Mä näytän koko ajan, että rauhoitu. Sitten sä alat heittää sitä omaa läppää ja hullun nauruun sitten tietysti siihen, että kun oli kuolonkolari ja kaverin kanssa selvittiin, niin arvatkaa mitä kello oli silloin, kun se tapahtui se juttu. Kuka arvaa? Ja mä näytän koko ajan, että rauhoitun Jumala, ota nyt. Niin sitten sanoin, että se oli 5:30, että eikö kukaan tiedä, mikä Revon nimi on. Se on 5:30. Raymond Veilin kultakello, kato, niin mentiin, autossa tuli Coca-Cola-purkki ja mentiin pellolle 200. Niin mä muistan. Se pysähtyi 5:30 se kello. Joo. Erikoista. No tämmöistä on, joku olisi vettä sattumaa, mutta ei näin sille ole. Meillä oli kyllä Henryn kanssa hyvä yhteisö silloin Sörkässä ja ollaan koko ajan pidetty yhteyttä, että tiukka jätkä.
Sitten mä esitin kysymyksen sieltä, sitten niiden psykologian ja psykiatrien niin kuin silleen, että mä yritin jotenkin valkaista jotain asiaa. Ja sitten mä kysyin Latelle, että sä oot jättänyt jonkun tärkein asian kertomatta, että mikä on voinut painaa sua niin kuin, ja sillä tavalla, että, ja sitten mitä mä en sano tässä ääneen tietenkään, että ja sitten Latelle sanoi, no niin, mähän sanoin, toi jätkä. Toi, mistä kaikki on niin kuin lähtenyt, kenen syytä se on, ja niin edelleen. Niin mä näytin koko ajan, että rauhoitun jumalauta. Sitten äijää pikkuhiljaa poistuu siitä, kun ne putos tapetilta, kun ne ei enää tajunnut, kun mentiin. Joo, kirjaviisaat lähti menee, kun joo, neuvolla suus. Joo. Siis täytyy sanoa, että Remo on hieno mies, että niin kuin Raamatussa sanotaan, että muistakaa vankeja ja sairaita. Ja Remo on käynyt katsoa mua vankilassa, mielisairaalassa ja vaikka missä. Se oli hyvä, kun mä menin sinne uuteen. Mikä se vankila oliko? Jokela. Ei ollut. Mä hiivin sitten siellä. Sitten tuli tuttu äijä, toi Valtsu, Valtonen. Niin. Kaikkien vankiloiden joku johtaja tulee, että se mun mitä sä täällä teet? Mä sanoin siitä, että mä oon kuullut, että sä oot perustanut tämmöisen uuden kesämökin, että täällä on joku ensimmäinen vuokralainen on Late, että mä käyn juttelemassa sen kanssa. Jo yritä puhua sille järkeen. Mä sanoin, että no, se nyt on ihan sama, mutta kiva nähdä ja tollaista. Niin se oli Valtsu. Raimo Valtonen, Sörkän legendaarinen johtaja. Helvetin hyvä jätkä. Sika Valtosen poika. Mä en tiedä, ketä se oli, mutta sitten kun mä sanoin sille, että järjestä mun veli tuolta kapista vekeet putsariksi, että sitten se hoisi sen sen leirille ja sitten pakki kirjoitti mulle, että mä oon kyllästynyt, että nyt vaihtui presidenttiin, tehkää armonana, mutta se sen veti. Sitten me käytiin Tarja Halosen bailuissa soittamassa aina vastapalveluksi. Joo. Kävitsä koskaan kirkossa siellä, kun sä olit Lankilassa? Kyllä mä tietysti kävin, varsinkin silloin, kun mä olin edistykseen, nämä kidutti mua sitten. Ja tämä sama herra, mikä nyt on tuolla noin, niin, mitä mä en ole ikinä sanonut vielä juuta enkä jaata, niin pommitti mua ensimmäiseksi kovilla panoksilla, mutta luojan kiitos, sitten taas mä pilastun siitäkin ja tuollaista, niin, niin kyllä mä varmaan sitten, mä pääsen sieltä kopista vähäksi aikaa pihalle, niin kyllä mä tsyrkkaan menin tietenkin ja kävin, kuuntelin siellä sujuvasti ja tuollaista ja sitten totta kai pitää, että saa vähän raitista ilmaa ja näkee ihmisiä. Toi Kyösti Erkinkorpi oli sun kanssa samaan aikaan Keravalla. Sehän on vieläkin evankelista semmoinen gangster, joka tuli uskoon. Ja se kertoo siinä, että olitte samassa kaapissa ja sanoi, että sulla jo kädet kävi ja sä koit, että musta tulee rumpalia musiikkimiehiä. Niinhän siinä kävi. Muistatko Kyöstiä? En muista, mutta sitten mä muistan ensimmäisiä kuulustelua, kun ne kyseli mut kaikki ammatti. Niin mä sanoin, että muusikko. Joo. No näkytään, että nauraa tai jotain kuulutusta. Enää ei naura. Ei enää kuulustelekaan. Ei, mutta rikollisuushan periaatteessa on aika korkeaoppista taidetta, mutta se, että siinä yleensä käy huonosti pitkässä juoksussa. Niin pitää aika pitkään lusia, jos niin kuin ei lopeta. Niin. Mun toiset ei opi silti. Niin. Sen takia, niin kuin, ne kuolee sinne sitten. Niin. No mutta se on aivan niin surullista, että koska niin pitäisi. Ja se, että ihan vinkkinä vaan noille kaikille tuolle hörhöille ja näille nuoremmille sälleille, mitkä luulee, että ne on kovia jätkiä, että kun ne joskus pääsee kaapista tulos, niin jos ne menee sinne samaan kuppilaan, missä ne on istunut aikaisemmin ja joutunut kaappiin, niin voi sanoa suoraan, että tuomio tulee jo melkein siitä. Mm. Pitää vaihtaa seurakuntaa. Ja mieluummin vaihtaa koko toinen paletti, kenen kanssa on tekemisissä. Mm. Se on ihan sama, tuleeko siitä hihuli tai ihan hintti tai ihan mitä vaan, mutta ei sama seurakunta. Mm. Tai muuten sinne joutuu automaattisesti takaisin. Vaikka ei teekään mitään, kun on väärässä seurassa, väärässä paikassa, se riittää. Tiedän, sä oot saanut esimerkiksi, sä oot ostanut jonkun telkkarin tai jonkun hyväsuskuskaverilta. Niin. Ja se on tuomittu sakkoihin siitä, kun sun olisi pitänyt tietää, että se oli varastettu. No mistä semmoisen voi tietää? Ei sitä voi tietää. Mm. Se oli mun veli vainaa vielä kaikki kunnioitus hänen sielulle. Mm. Ja kun sanoi mulle, että se olisi telkkari myyminen. Ja mä tiesin, että vanha mummo asuu alhaalla. Ja mä ajattelin, että mä ilahdutan sitä. Ja sitten yhtäkkiä kytät heimitti. Mutta häkki alkoi kysyä siitä telkkarista. Mä sanoin, että joo, tajusin, että Freud oli vasikoinut, mutta sitten mulla oli keikat viikonloppuna, mä sitten sanoin, että okei, mä voin hoitaa sen television, mutta menkää kauaksi, älkää tulko lähdetkö, mä menen itse,
itse hakemaan sen ja pyydän anteeksi. Ja sitten en mä sitä rahaa ottanut siltä, mutta mä ajattelin, että mä ilahdutan sitä siitä. Ja mulla oli 2 päivää enää jäljellä pohjia ja ne paloi, mä joudun huittisiin. Hups! Ja siellä oltiin ja mä sanoin, että voi kyllä toi suku on kyllä hieno. Että mun vasikkoit, mutta ei käy 1 eikä 2 kertaa, mutta näin se vaan menee, että kun, jos vaikka tarkoittaa hyvää, niin siitä tulee siipeä. Jos oikein autat jotain ja jeesaat sitä, niin siipeä tulee. Niin. Se on ihmeellinen asia. Niin, kun on väärä seura. Niin, ja sitten se, että kato, kun sä lasket ihmiset liian liholle, katoja. Ne käyttää hyväkseen. No, tavallaan tai toisella. Jätkä sanoi, että mä halusin vähän imuroida täällä. Ja mä sanoin, että antaa mennä vai. Sitten mä yhtäkkiä... Imuroi kaikki kamat. Se imuroi mun lääkkeetkin tuolta laatikosta. Ja sitten on niin tyhmää vielä, että kun ne ei taju sitä, että... Sitten kun mä sanoin, että oli tässä että näkemiin, sitten vielä puhuu paskaa selän takana. Mutta no, se nyt on aina sama juttu. Mutta mullekin yksi väitti, että sä oot vienyt siltä kengät jalasta. Muistatko se yksi juttu tuolta? Niin kuin niin sitten mä sanoin, että mä en kyllä usko, kun mä oon ollut tilanteessa, kun mulla ei ollut kenkiä. Remo tuli paikalle ja antoi mulle kengät. Sitten se heitti ne ikkunasta ulos kuulemma. Minäkö? Niin jossain psykoosi. Ei, kun mä palautin, niin mähän toinen sulle vielä takaisin. Nyt sellainen soljet, muistatko? En mä muista, mutta joskus oli, mä muistan, kun tulit meille ja tulit hautajaisista. Ja toiset mun jälleen, että mä tuun kohta, että sä pääsi Elviksen levy soimaan, että mä haluan tanssia sun kanssa. Sitten me ihmiset, latesta ei kuulunut mitään pitkä moneen viikkoon, että mihin se hävisi kuulunut. Kuppa töyröistä. Sitten soittaa mulle, että saatana, että hän on tuolla Lapilahdessa. Hesperiassa. Hesperiassa. Siellä, että hän itse oli mennyt sinne, että nyt menee kova. Sama kuin se oli tuolla Porvoossa suljetulla. Ja sitten hän on syntymäpäivät, että tuu käymään täällä. Ja mä menin sitten sinne ja syötiin kakkuun siellä. Niin. Kyllä. Ja sitten sote sanoi mulle, että sanon noille pampuille, kun ne on viemässä mua Joensuuhun, että... Ei pistä mua mihinkään köysiin, eikä, että mä lupaan olla kiltitsi, mä sanon, että mä otan vastuun siitä. Ja mä juttelen niille lääkäreille ja niille, että älkää vaan teekö sitä virhettä, että kun se lupaa, että se on, koko reittu menee hyvin, silloin se on, että se on sanansa, että no, sitten mä sain puhua, muistatko tätä? Joo, mä menin ambulanssiin, mä sain olla siellä ambulanssiin vapaana, ei laittanut mua köysiin ollut. Joo. Käytti mua hyväkseen, kato. Niin, mennäänkö pikkusen hengelliseen asiaan? Sä kerroit jo tuossa, että tultiin tänne, että Seppo Juntunen, tämmöinen pastori, luterilaisen kirkon pappi, ja pitänyt tämmöisiä rukousiltoja koko elämänsä. Rukoillut sun puolesta, niin toinen jalka kasvoi yhtä pitkäksi. Joo. Eikö se ole ihmeellistä? No, on sikäli ihmeellistä, että mä kysyn sitten, että sitten laittoi kädetkin yhtä pitkäksi, ja sitten siinä istui hörhöjä, tatuoituja ruunoja siinä, niin sitten töni toisiin, että vittu, mä en usko pätkääkään, mitä toi jätkä selittelee tuolla. Mä sanoin, että turpa kiinni hörhöt, kuvakirjat, vittu, olkaa hiljaa, että jos joku mumissa jotain, että katsotaan sitten sen jälkeen. Että te ette usko, vaikka te näette, mutta se onkin aika eli sulla ikävä. Oli eripituiset jalat? Niin oli. Joo, ja sitten ne tuli rukouksella... Sitten mä kysyin Sepolta, että kuusken sitten, että miten sä teistä on oikein? Oliko se Jumala vai kuka mä auttui? Mä sanoin, en mä tiedä oikeastaan Jumalaakaan, kun mä en ole nähnyt sitä. Että mä oon niin saatana pinttynyt, että sit vasta kun mä näen jonkun, niin mä uskon siihen. Okei, nyt mä kerron tarinan. Sitten yksi tyttö soitti mulle, ja mä olin just menossa Espanjasta tulossa Suomeen, ja istuin parvekkeella auringonpaisteessa ja mietin, että kun se sanoi niin, että sen serkkupoika on psykoosissa ollut 3 viikkoa. No mä mietin, että jos toi äijä on olemassa tuolla ylhäällä, mä sitten juttelin sille. Kuule ukko, että vie toi jätkä on siellä tajuttomana ja tuommoista, ja mä menen niin kuin sinne. Mä sanoin, että en mä ole mikään lääkäri, enkä mikään parantajakaan, mutta älä munaa mua. Että mä menen sinne ja se jätkä jää makaamaan. Herät, kun mä menen sinne, niin herätä se sälli ja niin edelleen. Niin sitten tehdään diili. Niin sit mä vasta uskon. Ja muuten mä en usko, että sä oot olemassa. No, sit tulee uusi vuosi ja kiikku tulee hakemaan, mutta sit sinne jätkä makaako moilainen. Silloin joku laatikko tässä näin.
isä, mummo ja äiti itkee siinä, veri krokotiilit kyynelee, että mä sanon, tytöt rauhoittukaa, tilanne on hallussa, nappaa jätkää tätä nirkasta kiinni, hyppää ilmaa, jumala, että alkaa repiä niitä piuhoja. Ja mä sitten sanon, että nyt jätkä rauhoitut, vittu, tai tulee, tulee semmoinen nuja nukutus, että nukut pitkään. Sitten katso mua, sun, että kuka sä oot? Mä sanon, että mä oon kuningas. Ja tuollaista, sitten se rauhoittumassa, älä revi, hoitajia oli koko kämppä täynnä, niin katso kaikki niitä numeroita ja tuollaista. Ja jätkä oli, sitten kävi omaa pari päivää sen jälkeen tapaamassa ja juttelin sen kanssa kaikkia mukavia ja tuommoista. Niin sitten mä ajattelin, että jätkä äijä näyttäytyi mulle, niin kuin, että, se, että on olemassa, niin totta kai silloin pitää uskoa. Ne. Jos näkee, ellei usko, niin sitten näkö lähtee kokonaan. Raamattuhan sanoo, että meillä on lupa testata Jumala, hän ilmestyy. Älä. No näin. No mä en sieltä sitä lukenut, kun mä ajattelin, että mulla on oma Raamattu tuolla mun nupissa, ja mä ajattelin, että kyllä siinä paljon puhutaan jostain asioista. Mitä siis koetelkaa? Koetelkaa. Mm-hmm. Meillä on lupa koetella. Ei jumaan kautta. No taas on viisaus on. Niin, aina kun tapaa uusia ihmisiä, niin viisasta. Joo, mutta mennään tässä musiikkitauolle ja jatketaan kohta remoja. X-Criminals.
tervetuloa pienen musiikkitauon jälkeen Radio Dayn taajuuksille kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Meillä on täällä, minun nimeni on siis Lauri Johansson ja juontajakollega on Ali Niemelä. Ja meillä on täällä myös X-Criminal-muusikkotaiteilija Henri Olavi Aaltonen, joka myös Remu Aaltosena tunnetaan. Niin hän sanoo. Erikoisuutena on tässä jaksossa se, että emme ole studiossa Radio Dayn luona, vaan kotiuduimme tänne Reiskan kämpille. Ruukkujen maailma. Niin. Todella ruukkujen maailma. Joo. Hyvä, kun sekaa maailma. Ja se että niin kuin moni uusi ystävä, kun mä tapaan, niin sanoo mulle, että kutsuks mä sua Henryks vai Remuks? Mä sanoin, että Remuhan on se rokkijätkä oikeastaan. Henry on ihan eri peli. Se on lälly ja liian kiltti, mutta se sanoo aina, että sä oot liian lälly. Ja sen takia kaikki tekee mulle syöksyä ja varastelee ja tekee kaikki pohjaa, kun mä oon liian lälly. Että ei saisi olla kiltti, mutta eihän vanha koira enää opi istumaan. Niin, kun niin. Mä ajattelen pitkää juoksua, että kaikki tulee takaisin jossain vaiheessa. Raamatussahan sanotaan, että mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Niin, ja mä uskon tähän vanhaan sananlaskuun, että jokainen saa ansionsa mukaan. Aivan, se, mikä taakse jättää edestä. Kyllä, löytää. Nämä vanhat jutut, ne pitää paikkansa. Joo, mutta ihmiset ei taas niin kuin ymmärrä sitä asiaa, että eikä tiedä näitä vanhoja loitsuja, että se pitäisi jo pikkuskinina istuttaa niiden nuppiin, että näin ei voi tehdä. Niin kuin mutsi aina mulle sanoi, että tee mitä vaan, mutta älä vaan varasta keneltäkään mitä. Enkä mä muista, että mä olisin kertaa kruntanut mitään. Ja älkä juo viinaa, hän sanoi sulle. Niin, se senkin se sanoi, ja mä sanoin, että en juo. Ne et juonut. En. Mutta sitten nämä sun bändikaverit, tämä Albert ja Kisse, niin piti huolella enemmänkin siitä. No joo, tietysti. Ja se, ne veti sen kun, edestä joo, sitten. Joo, ja sitten kun mä ymmärsin sen, kun Kissen isä oli koko ikässä alkoholisti parantulossa, ettei se joiseksi ole, mutta että enkä mä syytä Kissekään, että se on joku vaan sitä, että on geeneissä ja niitä ei voi muuttaa. Kato, mä oon nyt ollut kuntoutuksessa, sä et tiennytkään. Mitä se tarkoittaa? No, päihdekuntoutusta on tehty mulle, kato, kun mä oon addikti. Mikä se on? Se on semmoinen niin kuin koukussa. Okei. Okay. Joo, niin mä oon ollut kuulemma koukussa, ja niin mä olinkin, käytin mä 2000 kamaa, ja mä oon ollut nyt semmoisessa kuntoutuksessa käynyt AA:ssa ja NA:ssa. Tiedätkö mikä on AA, se nimettömät alkoholistit? Joo. Sitten on NA, on niin kuin nimettömät narkomaanit. Okei. Okay. Mä oon käynyt niissä, kato, nyt mä oon saanut tietää tästä sairaudesta, niin se todellakin on sairaus. Ja sille niin kuin, se on vähän semmoinen, että sille ei voi mitään. Samalla tavalla, kun tulee nälkä, niin jollekin rupeaa maistua se keitto, niin sen on pakko ottaa. Se on tämmöinen juttu, niin kuin, jos sä puhuit, että jos on ollut geeneissä toi kissan omakin, niin se on sairaus. Niin, se vaan on. Ja se, että eihän kukaan voi itsellensä ja tavoillensa. Jokainen on enimmäkseen tapojensa orja. Niin, ja eikö ihminen tee sitä, mitä se eniten niin kuin, haluaa ja tykkää? No periaatteessa sehän kuuluu elämän ensimmäisiin ohjeisiin, että tekee sitä, mitä tykkää. Se on ihan sama, että sä oot pulunnut siellä tai koiranraiskaa, mutta katsoit, että ei kukaan vaan näe sitä. Ja sitten täytyy muistaa, että se on Jumalan armo, että se katkaisee tämän. Ja kun Jeesus ilmestyi niin kuin mulle ja Laurillekin, niin sitten piri jäi. Ja se on aina ihme. Niin. Mäkin ollaan oltu semmoisessa koukussa. Että. No sitten joku semmoinen rukous, kun Jeesuksen Kristuksen pyhän veren nimessä toista rukoilla jotain ja tekee pahoja ja tuommoisia niin halpamaisia tekoja, etten mä mitään aikaa sen enempää puhumaan siitä. Totta kai tätäkin käytetään väärin tätä uskon hommaa. Ja kato, eduskunnassa joku poliitikko piti hienon puheen. Arvaa, mitä se lopetti. Se sanoi, että ennen vanhaa Jeesus ratsasti aasilla ja nyt aasit ratsastaa Jeesuksella. Niin, ne luulee, että on vitsikkäitä, mutta en tiedä, miten onkin nyt ottaa, mutta nämä poliitikot. Niin. Niin, se on niin tuulta teatteria ja se, mikä ihmiset ei varmaan tajua, että tämä on EU, ei ole Suomi, Finland, vaikka tämä on mukaan olisi itsenäinen tämä Suomi. Mm-hmm. Ja se, että ne valehtelee joka asia tuolla, koska se on vain yksi ihminen, mikä päättää, mitä täällä tapahtuu, ja kirjoittaa laput, ja junttia juodaan sen mukaan. Eduskunta on ihan teatteri. Mm-hmm. Että sori vaan. Ja se, että tämä on myyty tämä maa periaatteessa jo. Mm-hmm. Eikä siitä voi mitään, mutta se, että ihmiset on epätietoisia kaikista asioista, kun media ei valista sitä. Sitten kun mä menin tuonne jonnekin isoihin bailuihin, tuonne jonnekin keikalle ja tuolla sinne haastattelin, niin kaikki mun managerit sanoivat, että hei Remu, hei muista, älä vaan sano.
että tämäkin itsenäisyyspäivän vietetään, että älä mene sanoa, että Suomi ei ole itsenäinen, lupaa meille. Älä vaan sano sitä ääniä. Niin. Vääränlainen niin, herran pelko. Niin, no, mutta joka tapauksessa kumminkin niin se, että ihmisille annetaan väärää tietoa ja se, että kun mä varmaan ekossa kirjoissa sanon vielä lausun semmoisen jutun, että totuus on siellä, missä ei ole vielä ketään. Ja Jumala, jos sen sanoo ääneen, niin silloin tulee ongelma. Remu, tämä on hengellinen ohjelma. Rukoiletko koskaan? Joka ilta. Hyvä. Joo. Ai levolle lasket luvääni. Niin, suurin piirtein on pakollisen tietysti. Niin. Mutsi opetti sulle sen tietenkin. Tää? Mutsi opetti sen sulle. En mä muista, mutta kyllä sen verran mä muistan, että on oppinut, että ne on pakolliset tietää, että niin kuin ystävä saa lapsia. Niin, joo. Suojelusenkeli. Joo. Ja meistä varmaan jokainen on rukoillut. Joo, ja yleensä ihmiset siinä vaiheessa, kun niillä on ongelmia, tai joku kuoleman pelko, ne pyytää Jumalalta apua. Se, että mä en tiedä, että miten se noteraa tuommoisen asian, että ja sitten niin kuin papitkin sanoo monta kertaa hautajaisesti, joku paha ihminen kuolee, että no niin, nyt se on, Terno on nyt päässyt Jumalan luokse ja Kristuksen luokse, ja valehtelee siinä, koska helvetti on olemassa. Ihmisen pitää syntyä uudesti ylhäällä. Mutta siellä on ruuhkaa. Mä en tiedä, mitä tämä ötökkä tekee niille potilaille, kato, kun siellä alkaa tulla tilan puute. Niin, mitä mun piti sanoa? Että, kato, kun tuolla oli Facebookissa, sä et ole Facebookissa varmaan. En. Niin siellä on semmoinen, oli päivitys jollain, että jos rukoilet vain silloin, kun olet pulassa, niin olet pulassa. Joo. Hei, me tavattiin Tolonen tuossa. Pari tuntia sitten lähetti sulle terveisiä. Joo. Ja sä oot sen kanssa tehnyt Paholaisen Masurkka-levynkin. Se oli kitaristi. Joo, se oli hyvä, kun mä olin studiossa ja miksatti jotain mun juttuja. Ja siis mä ajattelin, että nyt tästä puuttuu kitaraa. Jumala, mutta mistä mä yhtäkkiä. Mä katsoin sitten siellä jossain päivystyksessä tai puhelinsoittajien. Mä näin Tolonen Jukalle, että missä sä oot oikein? Sunhan piti olla täällä studiossa, Jukka, sanoi, että mä en kyllä yhtään muuta. Tai sun on mennyt muistivoe. Ja lujaa tänne, että mä maksan mittari. Se tuli, kun luoti sieltä ja me tonne ja mä aloin sitten vähän niin kuin vetää, niin sehän vetää paremmin kuin koskaan. Soitti todella laajakas. Ja mä oon aina arvostanut sekin, että ja sitten sillekin, kun kävi, joutui tuonne mökkiin. Ja sitten kun tehtiin jotain ohjelmaa sen jälkeen, niin sanoi, voi Remo, kun sä tietät, kuinka monta kertaa mä oon kiittänyt Jumalaa, että mä joudun vankilaan, niin mä sanoin, että mä ihailen sua. Mutta eikö se ollut shokki sulle, kun Jukka tuli uskoon, vai oliko se hyvä? Ei ollut, se oli hyvä. Ei, mä tiedän, mitä nyt on shokki, mutta se, mitä mä kuulin taas ihmisiltä, niin mun mielestä se on parempi niin, kuin se, että se olisi täällä näin näiden petojen joukossa, koska sekin on liian lähellä. Okay. Mitä mun piti sanoa, että... Niin kato, kun Late sanoi, että nyt se on löytänyt mielettävän papyrin. Niin. Me kun nähdään yhdessä, mennään katsomaan appelsiinejäkin, niin me katsotaan heti, että tämä otetaan. Ja Kimma lyö pussiin eikä kysele mitään. Niin kato, se, että jos me puhutaan uskosta ja tämmöisistä asioista, niin on myös olemassa semmoinen tieteellinen juttu, että teissä on sama magneettikenttä. Niin. Sitä voi kutsua niinkin. Joo. Ja sitten semmoisen ihminen, minkä sä kuulet sen äänenkin, se kuvattaa jo sua. Ja se, että niin, silloin on eri kenttä. Mutta siitä on tietysti monta teoriaa, että miten ihmisillä synkkää asiat, ja ei se riitä, että saa säädipillua, että ollaan rakastettu. Nyt mä muistan, mitä mun piti sanoa sulle. Kun puhuttiin näistä sairaaloista ja vankiloista äsken, missä me ollaan pyöritty ja tavattu, niin mä olin Turussa hoidossa, niin semmoinen runsasmuotoinen naishoitaja käski sanoa sulle, kun sä soitit mulle sinne kerran. Aha. Se tuli hakemaan puhelimen, että Remu soittaa, se oli ihan innoissaan. Niin sitten sanoi, että kerro Remulle semmoisia terveisiä, että Täysikuu on hyvä biisi. No joo. Tummanpunainen Täysikuu. Joo. Sitten mä yritin siihenkin keksiä semmoisia sanoja, että ei kukaan tajua, mutta sitten on kummallista. Että... Kyllä ne tajuu. Toiset tajuisivat tai toiset ajattelevat, että toi on ihan sekaisin toi jätki. Jos ne ei ymmärrä jotain asioita, niin ne sanoo, että se on ihan seonnut. Samahan mullekin sanottiin, kun mä tulin uskoa, että mä oon nyt seonnut.
No niin, tietysti. Mutta ehkä paremmin kukaan, ei mulle olisi käydä. Niin, mutta toivottavasti usko vieläkään, että sä oot oikein. Ei, niin, ei uskokaan. Mutta sen se, takia se on niiden ongelma. Sen takia tätä ohjelmaa tehdään, kun ne kuuntelee. Ensin ne usko, että late on tullut uskoon ja terveen. No, sitten siinä, tulee itsekin siinä vaiheessa, kun late oli nuori jukko vielä ja kävi mun luona useasti kylässä. Niin. Sitten yhtäkkiä se sanoi jonkun jätkän nimen ja mä sanoin, että se on vasikka. Sitä kattoo mua silmiin. Miten sä sanot mun parhaasta kaverista? Mä sanoin, se on vaan niin. Ja usko aina mua, kun mä sanoin jonkun jutun, mä puris leikillään tietysti. Mutta sitten se yhtäkkiä meni näihin liivin juttuihin ja mä ajattelin, että nyt ei ole enää mitään sanomaan. Että siellä on semmoinen pomo, että mun sana ei enää paina mitään. Mutta mut silti mä muistan ikuisesti, kun mä tulin sinne Jokelaan katsomaan sun entisen muijan kanssa. Ja mä menen metallinpaljastimen läpi ja se huutaa kuin hinaaja ja sitten mä taas uudestaan riisun niin, että mä sanoin, kohta mennä perseen paljaaksi, että se toi huutaa silti, mä sanoin, että mun pitää vielä lateelle yksi viila, että se pääsee karkuun, että antakaa, mä annan jätkälle saumaan, että sillä on vapauden kaipu, se on ihan normaalia. Siis sanoin, nyt tähän menee siitä ja mentiin sinne sisällä ja late sitten näki muijan kädessä Rolexin joku kultakello ja katsoi, että vau, wow, että mikä muija, että mun kertoo, että mistä ton oot sanonut, niin Kimmo sanoi, että isä, että niin sote saako nauraa, että viimeis kun nähtiin sun isä, että se ei edes tuntenut sua, että se on menettänyt muistin, että on ihan sitten Kimmo alkaa itkeä, niin sote sanoi, että hei Kirsi, oliko se nimi? Oli. Miten mä muistan sen? Ne. Ei järvi kulu, jos sen yli sovutaan. Silloin mä menin tippuun penkiin. Ei, tää on totta. Kun joku mukaan fani oli ostanut sille 20 tonnin kello. Joo. Kyllä. Hei, sä ajat autolla tänä päivänä vielä. Joo. Sulla on hieno musta kädilläkin. Joo. Ja kaasulla. No kato, eihän tuollaisella autolla muuta olisi varaa ajaa. Sehän syö 125 litraa bensaa menee muuten. Meitä yhdistää yksi asia. Mullakin on kaasuauto pihassa. Ja tämä sun kaveris kehu heti. Joo, mutta mua ja sun kädilläkin. Niin, mutta se, että suomalainen ihminen menee vähän hitaalla, kun se ei ymmärrä. Se ei vieläkään niin kuin tajuta, että kuinka hyvä asia se on. Ja halpaa ajoa tietenkin, mutta no, tämähän tulee joka asiassa 20 vuotta edessä, mitä muualla maailmalla. Kun täällä on, mä voisin sanoa, että täällä on vieläkin kieltolaki voimassa. Joo. Niin, no, mä tiedän, mitä sä tarkoitat. Mm. Kyllä. Ihmisten pitäisi kyllä saada vähän enemmän päättää omista asioista, oma sitä mieltä. Mutta sitten tietenkin, jos ei ole mitään etujärjestöä eikä tämmöisiä, niin sitten aika helposti on anarkia vallassa. Joo, eihän tämä kukaan ihminen uskalla päättää mitään, puhumattakaan, että sanoo sen ääneen tai jotain, koska eihän ihmisen tänä päivänä, niin vaikka on mitä vaaleja kaikki laulukilpailuja tai mitä vaan, niin kaikki on valetta. Ja se, että eikä sitten taas normaali ihminen ei niinku ymmärrä sitä, että nämä puhuu, kun ne ei erota mustaa ja valkoista, ne ei tiedä koskaan yö ja päivä. Arvaa mitä? Jeesus Kristus on tie, totuus ja elämä, sanoo Raamattu. Se on, Raamattu on totta, se on Jumalan sana, siihen me voidaan turvautua. Ja sä oot hiffannut ne asiat, vaikka sä et ole hirveästi tutkinut sitä sanaa, niin sä kuitenkin hiffaat periaatteet kaikki. Mä oon huomannut, mitä ollaan tässä tunnettu. Niin. Tietysti mulla on paljon sellaisia ystäviä, mitä sanotaan hihuleiksi ja kaikilla, ne nauraa sen sanalle vaan, että sen voi sanoa niin monella tavalla. Mutta se, että kyllähän nyt pitäisi tyhmänkin ihmisen tajuta, että täällä on paljon muutakin kuin me, vaikka me nähdä sitä. Niin, ei se ole näitä. Siis henkimaailma on todellinen. Joo. Nehän, siis mä käyn puhumassa tuolla seurakunnassa. Niin. Mä käyn nyt 8 vuotta. Niin mä usein puhun siitä, että jos lähdetään siitä, että on Jumala. Joo. Se on hyvä lähtökohta. Siitä seuraa se, että Jumalalla on enkelit. Mutta sitten pitää muistaa fysiikan laki. Kun on joku voima, niin on vastavoima. Eli kun on Jumala ja enkelit, niin on myös saatana ja hänellä on demoninsa. Ja tämä on se juttu. Ja sitten me ei ymmärretä sitä, kun moni saa viestejä jostain ja muuta, niin ne ei tajukaan, että se onkin se toinen herra, kun puhuu. Joo, valkeuden kaapussa niin, tulee. Niin, se Lucifer on latinaa, tarkoittaa valon tuoja. Niin. Se tulee valkeuden enkelinä. Mä tiedän, kun valitettavasti tänään sillä on maailmassa suurin valta. Niin, sillä onkin. Se on pyörittää annet. Tätä, kyllä. Oh. Mutta ne, jotka on Jumalan lapsia, niin ne saa sitä armosta olla siellä tekemässä työtä, ja hän varjelee. No, niinhän se on tietysti, kun
yksikin nainen sanoo mulle, että on lesbinen, että mä meillä on Jehovien kokous, niin mä haluan mennä sinne tietysti kykkimään sitten ja katsoa, että minkälainen se Jehova on oikein. Ne vasta hulluja. En mä tiedä, mutta sitten kauniin tytön vieressä, niin se on kaksi lasta tuossa ja jätkä puhuu siellä pömpelissä ja sitten naisella on raamattu käteen ja sitten lapsien pitää se sama asia lausuu ääneen, mitä se ukko puhuu sieltä. Sitten mä sitten ihmettelin, että se nainen näyttää mullekin jotain kirjaa. Mä sitten näytän nyt, mä oon fetisioinut, että mä en näe. Niin tuntui vähän, eikä se kyllä pitkään puhunut sieltä, mutta ihan semmoisia juttuja, mitkä kaikki pienet lapsetkin tietää, niin kuin, että ei siinä mitään uutta, kun siinä ei ole. Niin. En mä tiedä, ketä, mikä usko on hyvä tai mikä usko on paha, mutta se, samahan se nyt on. Mutta jonakin tavalla joku niitä yhdistää, joku asia kumminkin. No se on varma, että Jumala on vaan yksi kappale. Joo, mutta sitten taas se, että niin voi sanoa, Jumalalla on toisiakin nimejä. Sitten, niin persoonaita, niin. Niin se, että sanotaan, että on alkulähde, tarkoittaa sitä, kuka on luonut tämän koko satana paskakasan tänne näin, niin se on sama äijä, mutta silloin tuon lempilapsella on, nyt mä keksin hyvän, no. Lempilapsella on monta nimeä. Niin. Se johtuu siitä varmaan. Uskotko sä, että Jumala on luonut taivaan ja maan? Raamatus sanotaan näin, että alussa loi Jumala taivaan ja maan. Tästähän Mooseksen kirja eikä luku Genesis. No en mä nyt usko, että mistään satanan tähtien törmäyksestäkään tämä on tullut niin kuin täällä yhtäkkiä tämmöinen puutarha. Tänne ja mä voisin sanoa, niin kuin, että tämä on koko linnunradan ja koko maailmankaikkeuden saastuneen planeetta. Ja se, että ihmiset on liannut tämän ja tappaa toisiaan ja kaataa sademetsiä ja kaikkia. Kun tämä on periaatteessa kuin ihminen tämä maapallo, että siinä pitää olla keuhkot ja vettä niin paljon, että ei tule janoja ja tuollaista. Niin, mutta sitten taas niin kuin äädytkin, kun ne poraadat öljyä, ne luulee, että se on Allahin tahto ja sitten laittaa sinne vettä sekaan, niin kyllä tämä varmaan kohti johonkin suuntaan kallistuu, kun miten tämä voi pyöriä, jos tuolla on vodaa tuolla. Mutta oletko tästä kuullut nyt, kun tämä uusi villitys, niin että 40 miljoonaa ihmistä maailmassa on nyt sitä mieltä, että maa ei olekaan pallo. Että no, se on pannukakku. Tämä on litteä. No mutta se on ihan sama, kuka sen todistaa, että tämä on pallo tai pyöri, mutta en mä tiedä, joku sanoo, että tämä pyörii koko ajan tietenkin, että en tiedä, niitä teorioita on niin helvetisti eri juttu. Se on ihan sama, että niin aikojen alusta mä oon kuullut ton, että joku sanoo, että tämä on pannukakku. Niin. Sillä ei ole mitään väliä, mutta pannukakku on, se on ihan hyvä muoto sekin, mutta siellä on laki. Niin. Ja määrätyt säädöt, että ja jos sä oot syntynyt sinne pannukakkuun, sun pitää elää säätänä sen pannukakun sääntöjen mukaan, kun siellä on ihan selvät ohjeet ja kaikki, mitä ihminen taas, kun kutsutaan sivistyksestä, kun teknologia menee eteenpäin ja kaikki tämmöistä. Ja nyt sen pannukakun suuri haitta on se, että täällä on tuo raha vallassa ja valta. Ja tuollainen, niin mä en tiedä, minkä monta sen jälkeen muuttuu, kun se ei ole enää pannukakku. Remu, okay. Tiedätkö mitä Raamattu sanoo rahan himosta? En. Raamattu lukee näin, että rahan himo on kaiken pahan alku ja juuri. Joo, siitä. Sitä tavoitellessa moni on eksynyt pois totuudesta ja lävistänyt itsensä monenlaisella tuskalla. Joo. Kuulostaako tutulta? Eikö tämmöistä ole tämä nykymeno? Totta niin. Kai, jos sä kysyt joltain miljonääriltä tai jollain... mielettömän näköiseltä mimmiltä tai jollain, että no mikä fiilis, ja suupiirret on alaspäin. Kaikki on ihan hyviä, valehtelee, eikä näkyy, että ne näkee naamasta, kun lakkaa saamassa. Mutta kun ne luulee, että ja laitetaan, ja mikä on tietysti on ihan kauheata, että nuoret ihmiset, ne tatuo itsensä niin riskasta nilkkoihin, ja mitä ne yrittää sanoa, ja naisetkin, kun luulee, että ne on miehiä, ja se, että tänä päivänä niillä on enemmän mieshormoneja kuin naiset, ja päinvastoin, niin kyllä on pannukakku, saatana, ei sitä varmaan kukaan mitenkään himoitse enää, koska se ei meidän maastu enää hyvälle. Joo. Hei, me aletaan menee loppu suoralle tässä ohjelmassa. Raamatus on Paavalin kirja roomalaisille 10. luku, ja täällä sanotaan näin, että sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen herraksi, eli nyt puhutaan huulista, ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolesta herättänyt, niin sinä pelastut, sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja sun tunnustuksella pelastutaan. Tämä on oikeastaan semmoinen oikein ydinkohta, mitä paljon käytetään, ja
ei ole, se tulee ulkopuolelta, eli Jeesus on valmistanut sen pelastuksen Golgatan ristillä. Joo. Ja tämä on niin kuin kuulijoille ja kaikillekin ja Remullekin. Joo, no varmaan kaikille, mutta se, että kuinka paljon tätä Raamattua on leikattu. Ja sitten kun puhutaan näistä munkeista ja mitä nämä on, nämä Juma, paavit, sun muut kaikki, ne on kaikki saatanan palvelijoita. Niin, mutta eihän ihmisethän sitä kääntää ja vääntää. Jumala valvoo sanansa, se on 300-luvulla lyöty lukkoon, mitä siihen on laitettu, ja sitten ei sitä sen jälkeen muutettu mihinkään. Että on se 700 vuotta vanha kirja. No, en mä nyt... 1700 vuotta vanha. No, totta kai. Mutta alkuperäisiähän meillä ei ole kellään, että nämä on kaikki käännöksiä. Joo. No. Mut mä luulen kumminkin, että siellä on ollut paljon enemmän asiaa kuin mitä nyt ihmiset... On lyöty. Mulla on semmoinen tunne. Kasa, niin, joo. Okei, mutta tällä mennään ja Raamatun mukaan. Eikö se on just että maassa maan tavalla ja niin edelleen. Täällähän me ollaan jalat maan pinnalla vielä onneksi. Rukoillaan tässä vielä loppuun. Joo, kiitos Herra siitä, että sä oot ollut tänään meidän kanssa tänään. Remu ja Late ja minä tässä. Ja sinä, joka kuuntelet tätä ohjelmaa, niin voit perässä rukoilla. Jeesus, anna anteeksi minun syntini ja puhdista verelläsi, ota minut sinun lapseksesi ja Herra, synnytä minut uudesti Jumalan valtakuntaan. Sinä, joka kuuntelit tätä ohjelmaa ja rukoilit tämän perässä tämän rukouksen, niin saa julistaa Jeesuksen nimessä veressä sun synnit anteeksi ja saat kokea Jumalan armon tänään tässä ohjelmassa. Ja vangeille, mitä sä haluat sanoa vielä loppuun, kun tätä kuunnellaan vankilassa, Remu, niin millaisia terveisiä sinne? Mitä? Mitä sä haluat sanoa vangeille tässä, kun te kuunnellaan vankilassa? Olkaa ihmisiksi ja parantakaa tapanne. Hyvä. No niin, hyvä. Armoa ja siunausta, reiskaa ja armoa. No niin, hyvä. Mutta sitähän me tarvitaan aina. Aamen. Koska tässä hitaat kuulee lännessä nopeasti. Okei, okay. Moikka. No niin, moikka. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00 280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. X-Criminals-ohjelma haluaa rohkaista muutoksen mahdollisuudella erityisesti toivottomissa tilanteissa kamppailevia kuulijoita. Haluatko varmistaa sarjan jatkuvuuden Radio Dayssä? Soita numeroon 0600 111 77, siis 0600 111 77. Lahjoitat 10 € ja 26 senttiä ohjelman kustantajalle Kristityt yhdessä ry:lle. Lämmin kiitos tuestasi. Uskon ilta.